No niin, nyt on saavuttu tänne Kuntolinnaan kaaviin ja täällä tosiaan Jari Saari on tänään haastattelussa ja mitäs olisi tänään ohjelmassa? Kyykkyä ja penkkiä, mitä vaan muutakaan. Niin, näinhän se on. Perussetin. Joo. Tää olikin aika erikoisen näköinen tää. En oo tämmöstä kyykkypaikkaa vielä ennen nähnyt, että tämmönen niinku... Mulla tuli ekana ruumishuone mieleen, mutta keittiö tää taitaa kuitenkin olla. Tämä on ravintola entinen keittiö. No, joo. Tänne saa Räsäsen Kallelta tuo sporkkaraffilta tuo telinen ja tangon ja on pystynyt kyykkeemään sitten kaapilla. Joo. Se on iso apu on. No sullahan on nyt hienosti sujunut muutenkin toi yhteistulospuoli muutenkin, että olit tosiaan nyt ensimmäinen, ketä sen klassisessa nostomuodossa sen 350 on kisassa niinku kyykännyt, että osoitit vähän muillekin siinä, että se on niinku raja siinä vaan, missä niinku mikä muukin kilomäärä, kyllä, että ei tarvi niinku... Se pääsee vähän oleikin justiinsa, että pystyttää myös Suomessakin kerta ulkomailla pystymään. Joo, kyllä. Mutta siitä vaan toiset sitten kasvattamaan 400. Niin, näin se on. Mitäs ajatuksia herättää? Tässä on nyt justiin MM-kisavalinnat julkistettu ja MM-kisoihin, tai sunkin nimi olla listassa, että... Niinhän oli raapassussa. No ei mitään. Kympin joukossa oltiin ja yritetään pysyä. Ja... Joo. VOssa olisi nyt mahdollisuudet lajimitahalliin, että vaan saisi tuo käyvään pitämään taas, niin se olisi hyvä. Joo, no mutta kyllähän sulla nyt aika hyvin on viime aikoina oten niin kuin pitänyt, ja sulla kuitenkin, kun sä varusteilla vedit sen 380, oliko puoli? Kyllä. Puoli, niin se, että eihän sulla siinä näppien kanssa nyt mitään. Ei, se ei vähän vaihtellut sille pitää, että niin kuin viime viikon torstai aina olisi ollut leikkuu aika tuolle käille. Niin, niin. Että siihen on kolmas tulossa nyt vähän isompi operaatio, niin siirsin sitä nyt talvelle. Niin, niin, nyt on tärkeitä kisoja tulossa. Niin. Ja... Että se on, siihen pitää aina töitä tehdä, että se sopii pitämään. Välillä se ei pieni 30-20 ja välillä se pitää. Että... Joo. Teetkö sä erikseen jotain näppiharjoitteita, niin kuin noita sormivoimaharjoitteita, vai onko se vaan ihan lajitreenin muodossa, että se tulee niin kuin se, mitä tulee vedossa? Että... Aika pitkälle laji, että sitten välillä sitä puristinta, mutta minä unohan tehdä sitä. Että... Niin, niin, että on luontaisesti kuitenkin vahvat näpit. Että... No, en tiedä vahvat, mutta tuossa veossa ne pitää. Mm. Aika huonot mulla muuten on nuo näppivoimat. Että... Joo. No niin, täällä. Mitkäs kaksi sankaria täältä pamahti paikalle? Batman ja jalkapallomies. En oo. Sanokkepa nimeä. Rokkari. Mä oon Rokkari. No niin. Mikäs täältä pienemmän herrasmiehen nimi on? Emi. No niin. Minun nimi on Victor. Ootteks te iskän ykkösfanit? Mä vaan peniksiä. No näinhän se on. Näinhän se. Mutta ootteks te ykkösfanitkin? Ja minä tykkään kartista. No, sekin on kyllä. Ei, minäkin tykkään karkista. Tykkäät sinäkin karkista. Joo, tuossa jotain kysymyksiä tuli tuolta somen ihmeellisestä maailmasta, niin onkos minkä ikäisenä oot niin kun lähtenyt voimailun pariin ja onko niin kun minkämoisia muita urheilulajeja niin kun alla? Että... Joo, nuorena oli yleisurheilu, sitten pelasin kiekkoa useamman vuoden ja siitäpä se just vaihtui sitten salihommiin, että kiekossa olisi nousu ollut pääjunnu ikkeen ja vähän muuhun, niin ei ehkä olisi riittänyt rahkeet, niin en ole houkuttanut salille ja siitähän se lähti sitten. Ja 2004 aloitin voimannoston penkkipunnertajana ja salilla rupesin käymään joskus yläasteikäisenä. Joo. Että se oli semmoista bodityyppistähän se oli. Joo, mitäs sulla oli nyt ikää? 36. Joo. Vanha aukko. Niin, no sä olit pari vuotta mua nuorempi vielä, niin hyvin meni. Niin. Joka vuosi vaan tämä on hankalampaa mitä edellisvuotena. Morja.
nostettu peli. Olisiko ylempänä? Minkäsmoisilla korotuksilla sä meet yleensä kyykyssä? Ennen pienimmillä, nyt isommilla, ettei tarvi niin paljon kyykätä. 40 kilon korotuksia. Paljon puhetta nykyaikana tästä unesta ja muusta ton palautumisen suhteen, ja on siitä joskus sun kanssa keskusteltukin, että se ei sulla vissiin ihan täyty se 7 tuntia joka yö. Että vähän pää peetä nuku. Nyt viikonloppunakin 3 tuntia ja 4 tuntia oli yö. Se vaan on. Se pitäisi nukkua se 8,5 tuntia, mitä itse on kahtanut, olisi sopiva. Se ei vaan valitettavasti ole itsellä aina mahdollista. Joo. Kyllä sitä justi Joonaksen kanssa tuossa juttelin, että monesti ihmetellyt itse niin kuin Instagramissa ja tuolla, että kun tiedän sen, että sulla on sen nukkumisen kanssa ollut kans niin kuin ongelmia, niin se, että kuitenkin niin kuin reenit on pystyt niin kuin tekemään. Että kyllä, se pääsee. Sillain niin kuin, että itsellä melkein, että kun tulee tarpeeksi huono yö, niin se, niin kuin se, että sit täytyy pitää kevyt reeni. Että mä en niin kuin henkilökohtaisesti pysty niin kuin siihen, että se vaikuttaa kymmeniä, niin kuin 20 kiloja niin kuin siihen tulokseen. Sitä ei voi vaan sitä kovaa reeniä niin kuin sit mennä ottaa. No itsellä on aina, se on just se ehkä välillä ongelmakin, että tie mikä pitää sinä päivänä, että ikinä keveinä eikä muuta. Päinvastoin tie, mutta se justiinsa olisi, että kun se on huomannut, mitä paremmin nukut, saat nukuttua, se paremmin se kulukko ja pallavot kuitenkin. Että joo, mitäs justiin, teetkö sä kyykkyyn ja vetoon ihan itse noi ohjelmat? Tien. Joo. Mitäs niissä, kun sä oot aika isoja niin kuin ihan koko ajan. Et sulla, sähän käyt tosi paljon hieronnoissa ja kiropraktikolla ja tällä. Et sä, muistaakseni saatat ihan käydä niin kuin hieronnassa ja samana päivänä treenaa. No se on sitä hölmöyttä tuolla. Mutta kun se aika on kortilla, kun ei sitten pysty käymään. Niin se on. Mut mitä niin toi tartutaan vielä siihen niihin niin kuin isoihin, että niin kuin luulisti ehkä tuossa tässä niin kuin kyykyssä ja vedossa, että kun sä koko ajan vedät niillä yli 300 hirveillä romuilla, niin kuin luulisit menee tosi pahasti niin kuin tukkoon. No nyt on kyllä tukossa, että jalat on, että joo. Se on piassa on vikaa, että sitä vaan pitää tehdä, että ei anna periksi. Niin. Joo, kyllä se niin kuin. Katoppas! No niin. Voimamiehet tuli. Tuliko voimamiehet? No katoppa. Katoppa minua, 20 kiloa. Oho. Aikamoisia. Minkäs muista näissä harjoitteissa nytkin kun on kyykky, niin minkämoinen on tämän päivän niin kuin tavoiterauta? No se olisi 3-2, 7,5-3. Joo. Vai ruppee hurjua. Niin. Se varmaan sillä mennään, että vähän nyt periaatteessa ei ole ihan kissaan laskettu ohjelma, että jäpi vähän vaijouks, niin katsotte, jos se toimisi vähän paremmin. Joo. Teetkö sä sitten alasmenosarjoilla volyymia siihen vai onko niinku, että se on vain yksi? Se on kaksi sarjoja. Kaksi sarjaa on niinku tavallaan työsarjoja. Kyllä, että mä oon vähän muuttanut tätä. Mitä ennen, että ennen oli volyymia älyttömänä, mutta nyt on niinku 1-2 sarjaa kova jahmo siinä. Siinä on tietysti sekin asia, että jos sä oot tehnyt aikanaan paljon volyymiä, niin se kantaa sitten, pääsee nyt tavallaan sitten hyödyntämään sitä. Kyllä, että tämä on nyt 3. kerta, kun minä tällä kokeilen, että 2 kertaa se on ainakin toiminut, että pääsi enkä kuntoon, että katsotaan toimiinko se vielä. Joo. Tuossa tuli jonkun verran tuosta kyykyn syvyydestä kysymyksiä tuolla Instagramissa, mutta mun mielestä se ei välttämättä ole kauhean validi asia enää, koska sä oot selättänyt kuitenkin ne ongelmat nyt kisoissa. Ja sehän se tavallaan se, sehän on se, millä sitä on sitä merkitystä, eikä niinku näillä salinostoilla, vaan sillä, mitä siellä, niinku siellä kisoissa tapahtuu. Kyllä, ja sitten aina lähempänä kisoja ruvetaan sitten seuraamaan sitä, että joo. Sitä turhaa pitemmissä tai muissa sarjoissa ei seuratakaan. Niin, ja se, että muistaakseni sulla on nyt viime aikoina kaikki kyykyt on mennyt 3 valkoisella valkoilla läpi, niin en mä tiedä, onko se kauhean validia puhua korkeasta kyykystä. Joku monta vuotta, että se kyykky korjattiin ja siihen meni melkein 2 vuotta. Nostettiin tuo tanko ylemmäksi alempoon. Se hämääs vähän, että se tuolla selällä työnti sitä, vaikka luulet, että oot syvempänä kuin mitä oot. Joo. Mutta Martin kanssa ja Jarin kanssa laitettiin se kuntoon ja muutettiin kyykkytyyli, niin siitä lähti, se on vaan ollut valkoisin.
Joo. Joo, ja se muistaakseni mä joskus aikaisemmin, kun kattelut sun nostaa videolta, niin tavallaan, että sä oot vähän joutunut pakottamaan sen lopun meneen sinne syvyyteen, niin nyt kun sä sen 350 otit, niin mun mielestä sä pääsit aika vauhdilla sinne alas asti. On, ja se välillä tahtoo sitten joissain mennä jopa jo liian syvälle. Niin, niin. Että sitä pitäisi sitten ruveta vähän ylemmäksi. Ja sillä minä kisassa monesti muuta, että minä levitän asentoa koko ajan pikkusen. Mm. Joo, sillä on yllättävän iso merkitys, että on. Kuinka leveellä ne jalat on, että jos ne on sentin tai kaksi liian leveellä, niin sillä on isoja vaikutuksia. Kyllä, kyllä. Vaikutuksia siihen. Se on helpompi kyykätä siitä, mutta sitten se tahtoo, että se ei ihan niin syvälle niin helpolla menee. Joo. Se siinä on, mutta ei ole ollut ongelmia sen jälkeen, eikä ole hätteikkä sitä. Että. Joo, no ja sitä tietysti, jos 350 meni 3-0 läpi, niin ei siitä tarvitse ressata. Ei, ja sitten kun yleensä kun missä käypi, niin on ykkösen tuomareita, niin ei siinä ole valittamista kenttää. Joo, näinhän se on. No, minkäsmoisia ajatuksia MM-kisat herättää? Onko tullut mitään lukuja mieleen, että 352 kyykystä ja... Ei oo. Vai mennään vaan tekemään oma kisa ja katsotaan mikä on? Kyllä, katsotaan sen jälkeen mitä se näyttää, mutta ei oo mitään. Ei oo ennen hyvää niin kuin sinänsä, että tiettyjä ajatuksia on, mutta nostettiin ja katsotaan sitten. Joo. Et vedosta nyt tietysti varmaan, eikö se niin ollut, että sä oot rankin ykkösenä näillä osallistujilla, ketä sinne niin kuin on, että sieltä varmaan tulee lajimitali, jos vaan onnistuminen tulee. Niin. Kyllä, että se on mahdollista. Se on kuitenkin kovia vetäjiä ja muutakin, että se vähän riippuu sitten päivästä ja missä kunnossa muut on. Kato ottaa, yritetään parasta. Joo. Kerros vielä noin, mä voin sitten linkkailla videolle, niin mitkä sun parhaat kisatulokset on, että ensin vaikka tuosta klassisesta nostomuodosta. Kyykky on 3,5, penkki on 207,5 ja veto on 362,5. Joo, ja sitten oltiin tuo purepulkisoissa Jämsässä, missä vedit mitä se oli? Ei, 392,5. Että siinä huomaa, miten paljon se, jos tuo grippi niin versolla vettä, niin avittaa. No joo, mä melkein väitän, mikä sulla oli se edellinen nosto ennen sitä 392. Mikä se oli? 387,5. Mä melkein muistan, kun mä kattelin sitä vetoa, että jos Jari lyönyt 400, niin se tulee. Mut sitten, että se oli niin hyvä se sun 392,5, että mä väitän, että sillä olisi se 400 tullut, mutta se jää nyt ensi kertaa. On, siinä vähän hölmösti vein vähän liikkoon niitä kuvia nostuja, että se oliko se 300, 330, 3,5, 370, 387,5 ja 392,5, että mä syytin vähän liikkoon yhteen, niin siinä. Joo. Ei sillä mitään. Joo, ensi kerralla sen vastaa sinne ja vetää pois, niin sittenhän se on selvä. Niin, aika näyttää, ei tuonne ressa tänne. Näinhän se on. No niin, se koneeseen. Nyt sitten kun on kyykky otettu ja sä vähän penkkasit kevyesti tuossa
ennen kyykkyä, niin mikä sun suhtautuminen noihin apuliikkeisiin? Ennen tein vähän enemmän mitä nykypäivänä, nyt on vähän vähemmän. Niin, niin. Ja kyllä minä tiedän jonkun verran niitä. Joo. Se oli välillä vähän semmoista power bodybuildingia lisänä. Niin, niin. Mutta olen karsinut nyt niitä, kun keskittynyt vähän enemmän tähän ja vähän vähemmälle noita vammoja. Niin, niin. Ja kuitenkin hyvin on tuottanut tulosta, kun on, olet jalkakyykännyt paljon, niin jalkakyykky on kehittynyt. Joo, niinhän tuo. Tämä itse asiassa on vähemmän kyykännyt kuin ennen, että se on kerran viikkoon se kova ja sitten on kevyempi kyykky. Yleensä serserinä tie. Joo. Sulla onkin niitä jotain variaatioita. Niin. Mitä olet Instagramiin pistellyt, niin sä oot niitä käyttänyt. Kyllä. Joo. Se on aina vähän, mitä huvittaja pystyy. Joo. Tämä on se pääpäivä aina. Joo. Ja nyt on vähän epäonnistunut. Mitä on seurannut, niin olet saanut nuoria innostettua näistä reenitouhuista ja näistä, niin mitäs ajatuksia se touhu herättää, että ilmeisesti nyt kun olet baarinkin ovella niin kuin ollut, niin että täältä löytyy mukavampi harrastus täältä kuin se keskiollut tuoppiin tarttuminen. Oh, kyllä niitä on ollut ja just se, että kun niillä ei ole monella nuorella mitään tekemistä eikä harrastuksia, niin olisi hyvä innostus sitten reenomaan, niin muuta ei ole sitten välttämättä aina, jotta muuta roojuutta ihan keksimässä tai muuta vastaan. Joo. Kyllä ne on tykännyt reenata aina mitä on, että kun, sitten kun ne kehittyy ja oppii etenkin. Niin ja huomaa sen kehityksen, että niin kuin kyllä. Kaikille sitä tulee, kun vaan päämäärätietoisesti tekee itse. Niin. Kyllä, että kun monesti se, että niillä ei ole kettä, että kuka niitä avittaisi ja muuta, että siitä se on kiinni sitten. Joo. Että ei sinne, mukavahan sitä avitella. Joo. Minkäsmoisia ajatuksia aloitteleville nytkin varmaan ruudun päässä on joku, joka miettii aloitusta, niin minkämoisia neuvoja itse antaisit? No ainakin justiinsa saatte vähän maltilla, että ei turha isoja painoja ja korotella heti ja ensinnäkin ne tekniikat kuntoon, että joku, joka oikeasti tietää, niin kahtoo, että ei ihan aina pelkästään netin kautta opiskella. Se on tärkeää, ei tule loukkaantumisia eikä muuta. Joten voin sanoa omalla kokemuksella, että joskus vähän hölmö ollut ja käynyt kantapian kautta kaikki. Ja sillä osaa vähän sanoakin jollekin. Näinhän se on. Kyllä. Tuo reenikin saatu taas aikaiseksi. Ja nyt tosiaan sitten sulla seuraava koitos oli SM-kisois voimanosto. Kyllä. Ja siitä sitten jatkumo. Siinähän ei pitkää väliä sinne MM-kisoihin ole, mikä on nyt Ruotsissa. Tänä vuonna tuo SM vähän on silleen, että menettää ehkä vähän merkitystä, kun ne MM on sinne niin. Putke, että vähän niin kuin välikisa. Ja kuitenkin valinnat on jo tehty niin kuin mun perusteella sinne, mutta niin. Käydään kokeilemassa kuntoa, mikä se on sitten tällä hetkellä ja tämä MM parannettu. Niinpä, joo. Tai ei siinä muuta. Oliko kova reeni? Ne.